Tässä on Albert. Albert on tullut suoraan rinteeseen Kanarian lomalta. Albertilla on kukkapaita, aurinkohattu ja lomaviikset. Albertille tulee kylmä. Älä ole kuin Albert. Tässä on Timo. Timolla on päivän säänmukainen varustus. Timolla on monon alla vain yhdet sukat. Siksi Timon jaloissa kiertää veri hyvin ja varpaat pysyvät lämpiminä. Mono ei hierä Timon jalkaa. Timo suojaa päänsä kypärällä. Timo on cool. Ole kuin Timo. Tässä on Vilho. Vilho ei ole lasketellut aikaisemmin ja hän säntää suoraan rinteeseen ilman hiihdonopettajaa. Vilhan laskemisesta ei tule juuri mitään. Älä ole kuin Vilho. Tässä on Timo. Timo on lasketellut jo pari kautta. Timo menee hiihtokouluun, sillä Timo tietää, että hiihdonopettajan avulla hommat palautuu äkkiä mieleen ja oppii uutta. Timo on viisas. Ole kuin Timo. Tässä on Vilho. Vilho on ostanut lähikaupasta ison kassin eväitä. Vilho syö omia eväitä ravintolassa. Älä ole kuin Vilho. Tässä on Timo. Timo hyppii hissijonossa. Timo kyykkää hissijonossa. Timo punnertaa hissijonossa. Mutta ennen kaikkea Timo tietää, että hissijonossa ei kuulu etuilla ja että erityisesti ruuhka-aikana on hyvä mennä pareittain hississä. Nousun aikana Timo ei vedetä hissiä, sillä se voi tiputtaa vaijerin ja rikkoa hissin. Ole kuin Timo. Tässä on Vilho. Vilho laskee liian kovaa. Vilho ei hallitse vauhtiaan. Vilho kaatuu. Älä ole kuin Vilho. Onneksi paikalle saapuu Timo. Timo varmistaa, ettei kukaan pääse laskemaan loukkaantuneen päälle. Timo tietää, että loukkaantumistilanteessa tärkeintä on hälyttää paikalle apua. Siispä Timo pyytää toista paikalle saapunutta laskijaa hakemaan apua. Timo toimii tilanteessa rauhallisesti. Timo on hyvä laskukaveri. Ole kuin Timo. Tässä on Timo. Timo on parkissa. Timo valitsee taitotasolleen sopivan suorituspaikan ja tarkistaa sen etukäteen. Timo odottaa, että suorituspaikka ja erityisesti alastulo ovat vapaita. Omalla vuorollaan Timo viittaa kädellä lähtönsä merkiksi. Timo tietää, että pysähtyä saa vain näkyvälle paikalle ja että rinteessä ylhäältä tuleva väistää. Timo osaa käyttäytyä parkissa. Ole kuin Timo. Tässä on Albert. Albert vilustui rinteessä ja hän onkin viettänyt päivän kahviossa. Tästä huolimatta Albert ei palauta välineitä ajoissa ja jättää ne lojumaan kulkuväylälle. Älä ole kuin Albert. Muista laittaa välineet telineisiin, palauttaa ne ajoissa ja nauttia laskupäivästä.